Mä kävin ruokaostoksilla ja ostin sellaisia niin kuin aineksia, mitkä mä ajattelen, että on kestäviä. Ja vähän silleen ihan mun henkilökohtaista ruokailua, ruokaan liittyvää perinnettä, kunnioittavaa. Ja silleen, että se, niin oikeastaan tätä inspiraatiota mä tarvin nyt just tähän hetkeen, tähän ruokailureissuun. Niin siksi mä ajattelin, että olisi ihan mielenkiintoista jopa kuvata, mitä mä ostin. Pikku backstory, että mä oon vähän aikaisemmin halunnut palata enemmän silleen niin kuin, juurille, siihen, mitä mun esivanhemmat on oikeasti syönyt ja niin kuin niistä oppinut silleen paljon. Ja mä oon saanut tosi hyviä semmosia niin kuin tiedonjyväsiä siitä, mitä mä oon tehnyt, mitkä on sitten niin kuin auttanut mua paljon. Ja nyt mä silti ajattelen, että ne vaikuttaa siihenkin, miten mä oon nyt nää ostanut. Mutta se on myös se niin kuin mun oma historia ihan vaan. Henkkoita. Joo, eli mä tiesin, että mä haluan jotain. No, mä tiesin, että mä haluan tehdä noodlebowleja. Ja sitten, että mä tarvin jotain kasviksia jostain. Ja joo, no ruokapuolelta, niin siinä on niin kuin se. Ja kauramaitoa mä halusin myös ostaa tähän kahviin, joka oli loppumassa. Mutta mä ostin silti niin kuin vielä uuden paketin nyt sitten. Mutta palataan siihen noodle-asiaan. Niin mä halusin tehdä siis noodlebowleja. Ja sitten mä oon myös himoinnut näitä riisipapereita. Koska näistä voi tehdä niitä semmosia pötkylöitä ja sitten niistä voi tehdä niinku friteerattu juttui tai sitten vaikka ihan niitä kevätrullia, kesärullia. Ja ne on kaikki mun ihan superlemppareita, niin siksi ostin ehdottomasti tän. Ja nuudeleiden puolelta ostin näitä riisinuudeleita. Tällaisia noodleita. Sitten mä ajattelin, että teen ehkä juustoiset noodleit tai jotain. Tää tuntui sillä, että tätä mä haluun. Tää tuo mulle hyvää fiilistä inspiraatioa. Sitten vegelihat, Wöner. Minä akku vähän niin kuin olla lopussa, niin mä vähän pika selitän. Sitten nyhtökaura. Näistä on niin kuin ties kuinka monta erilaista variaatioa. Ja sitten myös tällä, jos puhutaan näitä plant proteiineista, niin tofua sitten myös pari pakettia. Ne menee kuitenkin nopea. Ja niistä on myös aika monipuolisesti, mutta yleensä mä tykkään ihan paistaa isoja semmoisia chunkseja, eri muotoisia ja sitten niin kuin, tai eri variaatio, eri, ja sitten niin kuin paistaa niitä vaikka erilaisissa mausteissa soijaa, yleensä laitan limeä. Ihan soija, lime, kookosmaito tai kerma, niin siitä saa jo itsessään. Mä oon opetellut sillä niin kuin tekemään. Niistä saa niin kuin itsessään ihan supermaukkaita kastikkeita. Sokeria, suolaa, vähän maustetta, inkivääriä, jos niin kuin mitä nyt sitten keksii, niin lisätä. Mutta se on jo oikeasti ihan, ettei tavallaan tarvitse sen enempää nyt. Sitä miettii, että kasviksina. Mut lähti paktsoita mukaan. Tosi minimaaliset kasvikset, eli niitä edustaa nyt tässä paktsoi. Ja sitten salaatti, ihana pehmeälehtinen ja kurkku. Saadaan raikkautta, kesän raikkautta vielä. Sitten mulla on jotain tällaisia omenoita kertynyt tähän. Voi olla, että näitäkin sitten tulee ainakin ehkä koristuksessa, kun voi olla kuitenkin niin kirpsakka se maku, niin näähän sopii koristeeksi. Pienet viipaleet siihen päälle esimerkiksi. Ja ihan banaania. Ja mehu. Editi on. Ihan pikainen tämmönen keräilyjen esittelyvideo. Ne oli kaikki ihan ilmaisia. Pitää vaan lähteä ulos pimettään. Menisin mennä kauppaan, mutta sitten no, suoraan sanottuun tuli mutkia matkalle. Ja sitten minä otin ne mutkat kääntyäkseni. Ja löysin vähän kaikkea. Katsotaan mitä täältä löytyy.
Ja tietysti on osa napsittu sit siinä reissun varrella. No, ensin löytyi vähän tämmösiä orvokkeja. Ei orvokkeja, mitä ne on? Kanervia. Kanervia. Keräsin tuolta kalliolta vähän ihan tällaista. Varjos, hauskaa. Tässä on tää niinku kuusen tuoksu, se on tosi raikkaan kuusen tuoksu. Sitten sen jälkeen löytyi mansikoita. Isoimpia mansikoita, mitä on ikinä nähnyt luonnossa. Sitten löytyi tää heinä. Sain tähän pujotettua sitä. Ja sitten löytyi vielä mustikoita löysin aikaisemmin jo. Niitä mä söin vähän. Ja sitten mä kävin kerään vielä tähän vartaaseen. Aika lämmin kyllä on. Joo. Ja tehdään vähän nopein tää video, kun pitäisi olla tää villapaita pois päältä. Oli niin kuuma. Nyt on siis joku elokuun vähän puolen välin yli ollaan menty. Nyt oli vielä aika lämmin tässä aamupäivästä. Sitten, mitä kummaa? Ja mitä ihmettä? Ihme ja kumma. No. Kaunokaisiaa. Sitten vielä mua on vähän säädettänyt noi, tai silleen, että hoidetaanko näitä tätä kasvitus. Niin mä oon käynyt katsomassa niitä ja huomannut, että äänihän melkein niin kuin mätänee siihen. Että kukaan ei niin kuin ota niitä. Kenen vastuu se niin kuin on, että onko tää vaan niin kuin unohdettu raparperi bensas sinne tavallaan joskus aikoinaan. Niin mä oon sit käynyt vähän hoitamassa ja samalla ottanut sit näitä, mitkä on niin kuin sillä jo ollut irtoamassa siitä. Vähän sillä, mitkä on ollut irtoamassa. Tällaiset. Joo, sellaiset keräilyesittelyt tällä kertaa. Last year, like, money is just coming to me with... Fortunately, I cannot find Blue Lotus. Viimeksi kun mä tein kunnon ruokaostokset, niin mä tein videon siitä. Eli vähän ostosten esittelyfiilikset. Niin nyt tuli vähän niinku sama. Ihan, en tiedä. Laitaks mä samaa videoa vai laitaks mä näitä ollenkaan minkään. Mutta musta on kiva seurata, kun nyt mulla on se inspiraatio tullut takaisin. Ja semmonen vähän niinku puolet on melkein sitä, että en edes tiedä mihin tää inspiraatio mulle nyt vie. Mut tiedän niinku, joo. Eli mitä nyt tällä kertaa sit tarttuu mukaan? Nää on niinku semmosia, mitkä tuo niinku pohjan sille mun ruoanlaitolle. Osa niistä. Tai niinku sen tyyppisiä ostoksia. Eli rasvaa, salaatti, banaani. Tässä on niinku hedelmäosasta. Sitten on ananaksia. Kookoskermaa, kastikkeisiin, sokeria, voi käyttää paistamisessa tai ja sitten juomissa. Sitten kasviksia. Tällä kertaa otin vähän enemmän tätä kasvisosastoa. Usein ne pääsee loppuun aiemmin. Tämmönen. Voi tulla aika hyvä kastike sitten. Mulla on valmiiksi aika reilusti riisiä, niin se saa niinku toimia semmosena, just niinku sanoin, niin pohjana näille annoksille sitten todennäköisesti. Karsakaali, kukkakaali, leipää. Sitten tulee mieleen lapsuus, yltäkylläisyys. Vaikka se on aika monille semmoinen tavallinen asia, että no, leipää, voi leipää. Mutta mä en ole tottunut siihen, itse mä en ole totuttanut itseäni aikuisiellä. Että sit kun mä ostan sitä, niin se on vähän erityisempi niinku aika. Että sit mä oon inspiroitunut oikein, että no niin, nyt mä teen niinku eväsleipiä tai jotain leipiä. Ja nyt mä ostin sitten ihan paahtoleipää, margariini siihen. Sitten näitä kypsää cheddar-makua. Tässä on kiva, tää paketti on semmonen, että se niinku avautuu ja sulkeutuu. Aina uudelleen. No siinä on melkein kaikki. Vielä vähän juomaosastoa, kunnon appelsiinimehut. Nyt sitten on kauramaitoa kahvijuomaan. Sitä voi laittaa myös kastikkeisiinkin toisaalta toisinaan. Niihin yleensä vaan mä käytän sitä. Sitten vielä viimeisimpänä, ei vähäisimpänä, nimittäin mun pienillä vierailijoilla, nimittäin oravilla. Mutta älä kerro meidän salaisuus. Jos olet ruokkioravia, niin nämä saksanpähkinät on vissiin aika älytöntä herkkuu niillä. Maapähkinöistäkin ne tykkää, mutta nämä on niinku ihan ehdottomia. Mutta no en mä tiedä, käytäks mä näitä itse nyt ollenkaan missään, että en sitä ajatellutkaan.